kisausta. Jostain paljon tupakoitsijoita chatissa. Kello on mulle tullut sellaista, kun vetää viimeisen vitun hiisauksen aamun röökistä ja tulee semmonen vittu yökkö. Semmonen Rälli! Rälli! Piskytääks! Nyt tois vittu rölli! Nyt rölli! Nyt rölli! Näytä vittu! Rölli! Tilipitappi tippu vittu rölli soimaan! Ei ränni! Jumalauta! Rölli! Rölli! Tässä tulee hirmuinen rölli! 50x! Ei tu vittu! Ei se anna enää. Perkele! 100x! Ei vittu vittu! Nyt maksaa pojat vittu! Päiviä! Mitä vittua? Nyt niitä tänne! Mitä 100x? 100x vittu! Come on, bro, vittu! Mitä vittua? Come on, tiikeri! Arkku! Vittu, nyt pumppaa sydän. Nyt se vittu 60 000x. Pystyykö tästä tulla? Ei pysty, mut vittu iso kerroin kuitenkin. 100x, näytä. Jäi vittu, se tuli! Vittu, nyt sitä rahaa tänne! Toinen 100x! En ole minä mäkipälaamassa. Suussani yksi iso hamma. Toinen 100x, vittu. Anna mennä. Näytä. Vittu. Vittu, jos se vielä kerran vettä. Nyt mennään ainakin 2 000 vittu ainakin. Ei vittu se! Ei jumalauta! Äijä vittu, nyt massaa vittu. Ei vittu mä sanon. Nyt vittu maksaa. Arkku. Dynamiittei lisää vittu sinne ne. Ei vittu, arkku. Ai mitä vittua! Bro, vittu, tee mun vuosi! Mitä vittua, äijät, mitä vittua, nyt vittu paukuta! Mä muistan sen, kun juostiin pakoon nauraen. Ja se aita me rikottiin, puhallus... 3000x! Ja keltsusta pulla pöllittiin. Ja resetti. 100x. Mitä vittua? Mitä vittua? Ei jumalauta, nyt vittu tärrä. Betillä! Max vitun betit!
vilkkuen mettä juoksee räkän ottataan. Pienen pojan elämää ei enempää. Ei jumala. Se on vittu 60 000 X! 60 000 X! Let's fucking go! Saldo 240 000! Mä oon vittu velaton mies! Mä oon vittu velaton mies! Mä oon vittu velaton mies! Vittu velaton mies! Huomio, huomio. Täällä puhuu laivan kapteeni.